siitä harvinainen huoltoasema, että siellä myös huollataan autoja. Yleensä nämä ovat vain tankkauspaikkoja ja pikku kahvila. Sitten se on myös sillä tavalla erikoinen, että se on muotoutunut Malmin tietyn porukan kantapaikaksi. Se on joskus 60-luvun alussa perustettu se huoltoasema. Kyllä tässä on tullut heille hyvin, hyvin tärkeä paikka. Ja monet käy aamukahvilla tai saattavat käydä monta kertaa päivässäkin. Mutta vilkkainta siellä on siinä noihin aikoihin, mitä eilen siellä oli 3-4 iltapäivä. Se on yksi paikka, jossa minun seurakuntani kokoontuu. Minun roolini siellä on enemmän läsnäolon ja kuuntelijan rooli. Sikäli oikein tyypillinen ja mielenkiintoinen paikka, että se koostuu enimmäkseen miehistä. Minulla tehtäväksi annettiinkin Malmin aseman seudun miesten etsiminen. Kirkkojen ovissa on joku tekninen ongelma, koska miesten on hyvin vaikea avata niitä. Ja siksi täytyy mennä sinne, missä he valmiiksi ovat. Seurakunnan idea tämä on, ja kirkkoherra ihan konkreettisestikin neuvoi, että tämä on yksi paikka, jonne sinun pitää mennä Malmin tepoille. Tähän liittyy laajemmin tähän päätökseen, että seurakunta palkkasi useita meitä projektipappeja juuri tällaiseen työhön. Menemään kirkosta ulos ja kohtaamaan ihmisiä siellä, missä he liikkuvat. Ehkä pelkkä papin läsnäolo siinä kohden on sitten tärkeää, että kuoleman kysymyksestä on helppo puhua. Miesten on helpompi puhua keskenään miesten kanssa.